säännöt ovat. Ja säännöt menee näin. On tässä KPS. Kumpi aloittaa? Meidän on 8 mysteeriasiaa. Me pistetään aina tänne laatikkoon 1 mysteeriasia, mistä me ei tiedetä mitään. Tän laatikon rannalla on 2 reikää. Meidän pitää tunnustella, mitä se on. Jos me arvotaan, mitä se on, me saadaan 1 piste. Ja videolla sitten näette, miten tää peli kulkee. KPS. Ei ole sä voitit. Eli siis mä aloitan. No niin, mä aloitan. Banaani. Vitsi, että mua jännittää oikeesti. Mikä tämä on? Ei ku A. Oota. Ei mä en tiedä miten on. Mitä hirveän limainen. Ei ku. Mikä tää on täällä? Tää luukku. Oota. Tää on tää on nakki. Oliko tää nakki? Hirveen limainen. Luuli, et sä mua vai luohaa. Tää on hirveen limainen. No molemmilla on nyt tässä piste. Mä merkkaan. Ei tullut sulle vaan. Ei ku A. Merkkaanko mä? Toinen kiekka. Onko tää ruisleipä? No niin, okei, mun toinen vuoro. Vitsi, mitä tässä? Hyi! Mitä tää on? Ei tää ole kuin hiiri. Mitä jauhoa tässä? Jauhoako tässä on? Ei ku... Tein kovaa. Tätä kovaa. Hitsi, tää on hirveän repeleinenkin. Eiku oota. Äsken. Mikä tää on? Tää on paahtoleipä. Vitsi, ei ole ihan paahtoleipä. Mä merkin, että arvasitko sä oikein? Joo, mä tunnustelin siitä, koska jauhokkasen niin oli. Ruissi, se on hirveen tuntunen oli toi. No niin, mä merkkasin. Joo, viimat. Et sä kantanut sulle ympyrää. Mitä? Et sä ole sä kantanut sulle ympyrää. Ei mulla siis X. Mitä tää? Riisiä. Banana. Mitä tää on? Sinilevää. Mitä tää on? Raijuustoa. Taas mun vuoro. Oota. Mä koskee siihen. Hyi! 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 Mitä tää on? Mitä sä tänne pistänyt? Tuleeko miinuspisteessä ei arvaa? Ei sit lähtee yksi piste pois. Joo, se varmaan lähtee. Ei, mä en arvaa! Ei! En mä tiedä! En tiedä mitä tää on. Mitä? Mulla tulee miinuspiste. Raijuustoa oikeesti. Lähteekö mulle se niinku 1 piste pois? Joo. Raksa, jos ei arvaa, niin lähtee 1. Arvasitko sä?
Joo. Ne arvotit joo. 2 pistettä. Mä oon ympyrä. Sä oot minua. Mä oon ympyrä, sä oot X. Noniin. Ja jatkuu sit seuraava kierros. Omena. Banaani. Appelsiini. Vesimeloni. Kädet on se vieläkin tätä raivusta. No mä jännitän sikana, se oli niin ällö se. Oota. Nyt täällä haisee joku. Apua. Mikä? Pitää miettiä. Ei ne se tippu jonnekin jo. Tänne. Mikä tää on? Joku viiniro päällä. Tää on joku jääpala. Joku jäinen viiniro päällä. Tää on kakkua. Ei tää nyt ole kakkua. Ei mä en oikeesti tiedä. Pakko ottaa taas tän päälle. Ei mennä ota pistettä. En mä voin ottaa näitä kaikkea väärin. Oota. Ei, mä en enää halua koskettaa. Eikö tää on vesimeloni? Mä saat silti johon se. Mulla on tää yksinäinen arvonnus. Mitä mulla arvonnus? Se on ihan helppoa. No niin, seuraavaa. Niin. Aika pehmeä. Onko tää viinitettävä? Olivi. Mikä tää on? Onko tää olivi? Jännittää, kun täällä on niin monia mössöjä. Mitä tää on? Ei! Nyt se tulee tää nestettä. Kaasupommi. Kuka ei tuli sitä? Tän liittona. Tää on näin pieni, näin kusinan kokoinen. Niin tää avautuu tälleen. Mitä sisällä on? Eiku. Onko tää viiniro päällä? Se purskahti silleen ihan outosti. Niin mä luulen, että tää on ihan varmasti. Sait sä pisteen tosta? En. No mä oon ihan varma, että toi on viiniro päällä. Ei kummallekaan pistettä sitten. No seuraavaa. Tää on tämmönen aika kovaa. Onks tää kurkku muuten? Mä oon jännittää, täällä on semmosia liikkuja. Tossa nyt tää joku kuiva. Niin! Ota taas se vesimeloni. Tää on
vesimeloni. Mikä taas on? On sitä nestettä! Tän on ihan pakko olla vesimeloni. Ei näistä varmaan olla. Onko pakko veikata? Oota. Mä kuulostelen. Oota. Nyt mä veikkaan. Tää on missä on tämmönen kova kuori. Ja tämmönen pehmeä sisuus. Mitä voi ehkä syödä. Tai kun koristekynttilä. Ei kun ei oo. Mitä tää mömmö on? Ota mannariini. Mä olen ihan varma, että on semmonen pieni vesimeloni. Ei se ollut. Tuntuu ihan oudolta. Toi niinku haistunut ollut käsiin ei toi hajua. Eli siis, no mä en sano ainakaan nyt pistettä. Onneksi mä sain ainakin yhden. Sä niinku voitat tän pelin. Sulla on aina YKK 4 pistettä. Mulla on 2. Ei kun 1. Sulla on 2 pistettä. Ihan limainen. Aika pehmeä. Ihan limainen. Banaani. Vitsi. Jännittää. Ai se koukku oli pahaa. Hyi! Hyi! Mitä tää on pieni? Mitä voi olla banaani, kun on tänne pieni? Mitä tää mössö on mun käsissä? Voisin vaan pahville. Liikkuu joku ihan varovasti. Kuskeit siihen. Mitä? Katkaista se, on sen sisällä mitään. Se ratkaisee, on se katkaistu banaani. Ei, nää mössö! Kädet on ihan sikalikaiset. Mitä tää on? Tää on banaani. Miksi piti poistaa sitä? Saiko se pisteen tossa? Joo. Pisteen. No sä oot ehkä vähän juoruus. Ne ei oo yhtään raksia sulle. Ei yhtään. Mä 2. Mä 2. 2 pistettä sulle YKK 4, 5. Mä vedin kaikki pisteet. Hyi! Onko tää jotain rahkaa? Onko? Onko? Tai on? Mansikkarahkaa. Viimeinen kierros. Mun kädet vieläkin siihen banaan. Mä pesin ne saippualla. Ei! Mitä tää on? Mä haluun koskea siihen. Tää oli joku elävä oli jo. Mä koskin siihen. Oota. Kiva tunture. Hirveen. Kato kynsiä alle menee. Antakaa. Mitä voi olla? Ei ku joo. Ei! Hyi! Tää pahtaa. Oota. Tää pahtaa. Eiku, sulla on onnistuneita. 1, 2, 3, 4, 5. Kaikki onnistuu. Ja mun onnistuneita. Jos toi on 23. Kaikista pahin oli mun mielestä tää viimeinen. Se oli niinku tää möykkyjä keskellä. Mun mielestä se oli banaani, kun se oli niin limainen. Ne ei banaani, tai se fried just. Se oli tosi inhottava. Niin oli. Tää oli... Kiva kuvata.
Tänään nyt vaan komia, niin saa Kiitos kun katsot videon. Tykkää ja tilaa kanava, jos tämmöiset sisällöt kiinnostaa. Nähdään seuraavassa videossa. Ja kun nähdään seuraavassa.